Rallin SM-sarjan päätösosakilpailu ajetaan syyskuun viimeisenä viikonloppuna Tampereella. Castrol SM-rallin kilpailukeskuksena toimii historian ensimmäistä kertaa Särkäniemen huvipuisto. Särkäniemen asiakaspalvelupäällikkö Miika Menonen, millain tämmöiseen lopputulokseen tultiin, että Särkäniemi toimii kilpailukeskuksena? Se on hirveän hyvä kysymys. Mulla ei ihan tarkkaa tietoa, että kuinka se alkuperäinen ajatus lähti, mutta kyllä se meidän toimitusjohtajan kautta pieni vinkki tuli, että tämmöistä on tarjottu, ja sitten me, jotka vastataan näistä meidän tapahtumista täällä Särkäniemen alueella, niin tartuttiin siihen ja alettiin työstään asiaa, ja nyt ollaan tässä sitten. Millä mielin Särkäniemi ottaa rallin vastaan? Ihan mielenkiinnolla, että niin kuin sanottu, niin ei aikaisemmin tämmöistä ole tapahtunut täällä meillä, ja sitten yritetään tuoda sitä ideologiaa esille myöskin, että täällä tapahtuu myöskin kesäsesongin ulkopuolella, niin tämä on ihan mielenkiintoinen juttu, että iso tapahtuma on meille ja haastavaa varmasti tulee olemaan. Minkälaisia aktiviteetteja täällä on kävijöille viikonlopun aikana? Perjantaina kun ralli alkaa, niin meillä on ravintolapalveluja tarjolla sitten asiakkaille, mutta lauantaina ollaan ajateltu, että se olisi sitten tämmöinen niin kuin perhepäivä, jolloin meillä on muutamia laitteita tuossa auki, ja toki nämä meidän kohteita sitten Delfinaario, Akvaario, Planetaario, Näsinneulon näkötorni on tarjolla, plus ruokapalvelut sitten sen päälle. Paljonko Särkäniemi odottaa kävijöitä kyseisenä ralliviikonloppuna? Se on hyvä kysymys, kun ei ole aikaisemmin järjestetty, mutta kyllä tämä keskellä kaupunkia tämmöinen rallin järjestäminen Tampereellakaan ei ihan hirveästi näitä on ollut, niin kyllä me odotetaan muutamia tuhansia kävijöitä, että ihan semmoista kansanjoukkoa kyllä. Onko tämä vaatinut mitään erikoisjärjestelyjä teiltä? Toki aina tämmöinen iso tapahtuma vaatii erikoisjärjestelyä, liikenteen ohjauksellista ja muuta, mutta että hyvässä yhteistyössä ollaan tehty rallin järjestäjän kanssa sitten näitä juttuja. Tosiaan niin kuin oli puhetta, että ensimmäistä kertaa kilpailukeskuksena, uskotko jatkumoon tulevaisuudessa? No ainakaan toistaiseksi en näe, että miksi ei voisi olla, mutta täytyy nyt totta kai katsoa, että kuinka tämä kokonaisuudessaan sujuu, miten yleisö tämän ottaa vastaan, niin sitten voidaan miettiä sitä jatkoa. Missä vaiheessa Särkäniemen järjestelyt on näin pari viikkoa ennen kilpailua? No meillä alkaa olla oma osuus ihan koko lailla pulkassa. Tiedotteita väsätään ynnä muuta, että saadaan näkyvyyttä vielä tapahtumalle, mutta ihan hyvällä mallilla ne on, ja koko ajan tehdään toki lisää töitä, että saadaan mahdollisimman onnistunut tapahtuma. Loppuun vielä Särkäniemen terveiset Castrol SM-rallille. Toivotaan kovasti paljon tervetulleeksi tänne ja sankoin joukoin, että saadaan hyvä tapahtuma, ja yleisö tietenkin tekee tapahtuman, että mahdollisimman paljon väkeä tulee kattoon ja kaikki menee sitä puoleen hyvin. Että varmasti mielenkiintoinen juttu tulee olemaan, kun pääsee lähelle kattoon autoja. Että uskoisin, että porukkaa tulee.